vaikka se mun vastustaja on mua pienempi, niin se todennäköisesti tulee päälle ja yrittää voittaa sen ottelun. Sami vaikuttaa monipuoliselta urheilijalta, varmasti kovakuntoinen ja tykkää potkia. Luulen, että saadaan hyvä ottelu aikaa. Omalla fysiikalla ja omilla taidolla, ja sitten jos tulee tyrmäyspaikka, niin totta kai mä otan sen. Aion voittaa kovalla, prässäämisellä tai luovutuksella. Mä oon isompi, vahvempi ja omasta mielestä taitavampi sekä teknisesti että taktisesti. Kai mä oon parempi potkimaan, mutta oon mä kyllä nopea lyömäänkin. Että no, kai me nähdään sit matsissa, missä mä oon parempi. Mun vahvuuksia on mun oma fysiikka, puolustaminen ja myös potkutaidot. Mä sanoin, että se on voima ja kokemus. Tainyrkkeilyn puolelta Puoka Panchamek, Jodetsa Sidiotong, mun oma valmentaja Deo totta kai, ja sitten elokuvamaailmasta esimerkiksi Jean-Claude Van Damme. Ennen kuin mä edes aloitin minkäänlaista kamppailua, niin olin mä nähnyt videoita Mike Tysonista ja Mirko Krokopista ja Ramon Deckersista, ja olihan tosi viihdyttävän näköistä sitten touhu.